Saatiin vähän helpotusta nyt tänne meidän Vassulaan. Eilenä lähti kaksi kaveria, eli Ouje ja Oulu. Ja tosiaan helpotti aika verran täällä nyt sitten tätä tilahommelia. Tuossa jo seuraava, eli Maikki, johon pitäisi poikia, niin tässä tammikuun loppupuolella. Niin nyt meillä on täällä sitten varakarsina taas tyhjillään. Noissa on kyllä vielä kavereita. Ja täällä on nyt sitten se tilanne, että tässä niin pallo poika vaihto karsinaan, se on nyt täällä varsinaisessa karsinassa, sitten on vielä tuossa toi oregano-sonni, mikä varttuu sitä hakua. Ja sitten tokavika ja toi Opeliani on nyt kahdestaan tuolla. Tarvitse peliätä. Niin. Siellä on tytöt ja pallos on siinä. Ja orekan. Varakarsina on nyt tässä sitten purettu. Mulla ei nyt sitten ole kuvaa siitä, kun Oulu ja Ouje lähti, mutta mä olin joskus aikaisemmin kuvannut, kun Omppu lähti, niin mä voin vaikka sen sitten laittaa tähän. En mitään ihmeellistä, että tästä vaan aitaa syrjää, joko jos on tässä päätimmäisessä, niin toi sivuaita tai sitten täältä etupuolelta. Et riippuen mistä karsinasta lähtee Vasua. Ja nyt niinku se Oujehän oli lehmävasikka ja se oli se ei silloin lähtenyt terninä niin kuin mä olin sen ilmoittanut, vaan se lähti vasta sitten 60 päivän ikäisenä. Perinteisenä välitysvasikkana, niin mä voin vähän kertoa tuosta, että minkä verran sen nyt sitten se ruokkiminen tuli maksamaan ja mitä me saadaan sitten siitä rahaa nyt, kun se lähti meiltä. Elikkä blondi rotu, eli puoliksi liharotunen, kun emä on AY, niin hinta sellaiselle vasulle, ja kun paino oli 120 kiloa,
niin tulee olemaan noin 202 euroa. Ja puhun verrattomista hinnoista. Ja tosiaan ikä oli 60 päivää. Tästä 60 päivästä niin sitä oli ensimmäiset 10 päivää sillä ternimaidolla juotettu. Ja sitten ne loput 50 päivää niin tuolla juomarehulla. Ja päivässä sitä juomarehua meni 2 kiloa. Ja yhteensähän siitä silloin tulee 100 kiloa. 2 kertaa 50 päivää, niin 100 kiloa meni silloin juomarehua. Ja tämän juomarehun hinnaksi siitä 100 kiloa siis tulee 175 euroa. Elikkä mä oon pelkästään 175 eurolla sitä vasikkaa tuottanut. Niin arvaatte varmaan nopeisella jo päässä laskulla, että se tilitys sitten tulee olemaan noin 202 euroa, niin siitä ei kovin kummosta tiliä silloin tehdä. Elikkä työlle ei kyllä oikeastaan jää minkäänlaista arvoa. 27 euroa. Ja kun ottaa vielä huomioon, että tässä oli pelkästään laskettu toi juomarehun, ei läkirehua eikä noita korsirehuja ollenkaan. Elikkä juomarehuihin 175 euroa ja tilitys on noin 202 euroa. Sitten tulee 27 euroa silloin jää erotukseksi. Et jos tätä hommaa tehdään niin kuin 60 päivää ja sitten saadaan lopputulokseksi 27 euroa, niin ei lyö leiville. No entä sitten se Oulusonni, joka lähti ternivasikkana 19 päivää ikää ja paino 70 kiloa. Tällaisesta vasikasta me saadaan 270. Ja kun se oli 19 päivää vanha, niin se on silloin sen eka 10 päivää sitä ternimaitoa hörppinyt. Ja ainoastaan 9 päivää tulee sitten sillä juomarehulla ruokintapäiviä. Ja sen 9 päivän aikana niin se joi 18 kiloa sitä juomarehua. Eli noin yhden säkillisen, se yksi säkki on 20 kiloa. Niin säkihinta on 35 euroa. Eli noin 35 euroa tuli maksamaan se Oulusonnin juotto. Ja nyt siitä 270, kun sitten vähennetään se 35 euroa, eli yhden säkin hinta, niin jää 235 euroa. No tällainen jo alkaa lyömään kileiville. Eli tiliä tehtiin Oulussonnilla niin 235 euroa. Et tässä niinku vähän tälleen hahmotusta siitä, että mikä ero sillä on, että onko se sonnivasikka vai
lehmävasikka ja minkä ikäisenä se lähtee meiltä sitten uuteen kotiin? Ja rotuhan niillä molemmilla oli sama, eli blondeja, että siinä ei niinku ole eroa. Että kyllä se vaan niin on, että mielellään sitten toivoisi, että nämä lähtisivät niinku ternivasikkana, eli viimeistään sen 28 päivän ikäisenä. Ja just mieluummin just siellä noin 2-viikkoisena, niin silloin näillä pikkasen niin kuin tulee tienestiäkin. Että ei todellakaan lyö leiville se, että niitä pidetään sinne 2 kuukauteen ja vanhemmiksi. Näillä, jos Oje olisi ollut sonni, niin siitä olisi silloin vähän enemmän jäänyt. Jos nyt en ihan kamalan väärin muista, niin sellaisella 60 päivää vanha sonni ja mikä painaisto on 120 kiloa, niin siitä olisi tullut käteen jääväksi summaksi, eli se ruokinta vähennetty, niin noin 200 euroa. Mutta lehmävasikalla tosiaan, niin niillä ei ole mitään arvoa. Että jos tätä niinku ihan pelkästään silleen tehtäisiin tätä hommaa, että ajateltaisiin jokaisen vasikan kohdalla, että tuleeko siitä tiliä vai joudutaanko maksumiehiksi, niin valitettava tosiasia on se, että lehmävasikat ei kyllä kannata. Ne ei lyö leiville tässä meillä, mutta ei kyllä usko, että lyö leiville myös sitten siellä jatkokasvattajallakaan. Että täytyy olla todella, todella hyvät ja tehokkaat systeemit, jos niistä sitten lihankasvattajakaan saa niin kuin kunnollista tiliä. Että pitää olla aika yksinkertaiset systeemit ja toisaalta ei myös saa mennä kyllä sitä omaa työaikaakaan. Ja niitä pitää olla ihan hirveästi sitten. Että siitä palkkaakin sitten saisi. Mutta tällaiseksi tämä on mennyt tämä homma. Mutta ei täällä meillä nyt ainakaan ole tarkoitus alkaa kolkkaamaan niitä lehmävassuja, että kyllä kaikki hoidetaan aivan yhtä hyvin kuin nämä sonnitkin. Saatu sitten näistä vasuista, mitkä pitäisi jäädä itselle niin kuin kasvamaan, että niistä tulisi joskus kypsylehmiä. Tämmöstä ajattelin tällä videolla nyt teille kertoa, että kun nyt kerta aloin tekemään tätä vasikkavideoa, niin päätetään se nyt vaikka sitten tällaiseen videoon, että missä tosiaan nyt sitten ne Oje ja Oulusonni jo lähti uuteen kotiin ja saatiin nyt tänne sitten taas vähän tilaa ja odotellaan uusia vasuja tuossa tammikuun loppupuolella. Ja sekä sitten vähän niin just tuosta tilityksestä, että tienaako näillä vai eikö näillä tienaa.